Tällä viikolla arkeen etsitään rutiineista uusia terveitä tukirakenteita. Samalla tunnistetaan, missä tarvitaan järeitä työkaluja ja vielä lisää työstöä. Opetellaan ajankäytön sallivaa, mutta suunnitelmallista hallintaa ja tehdään tilaa omalle ajalle. Viihdytään arjessa. Oikealla tavalla tehty hiustenpesu on perusrutiini, jonka avulla arki helpottuu kummasti. Päivän päätteeksi suunniteltu venyttelytuokio sekä viikoittainen kasvojenhoitohetki tuovat arkeen rytmiä ja kaivattua omaa aikaa.